Hyvää iltaa kaikki ja tervetuloa tähän Tukholman Suomi-instituutin ja tämän illan kirjailijatapahtumaan. Se on tosi kiva nähdä, että paikalla on niin paljon ja minusta tämä kertoo sitä, että Tiina Laittila Självemarkin uuden kirja on monelle ruotsin suomalaisille iso kulttuuriuutinen. Tämä on Tiinan toinen romaani. Se ensimmäinen Karkkilahti tuli pari vuotta sitten ja sitä ennen tuli myöskin novellikokoelma. Tämän illan aihe on siis tämä kirja Seitsemäs kevät, missä muun muassa kysytään, tuleeko todella kevään jälkeen kesä, tai kevään jälkeen ollenkaan kesä. Ja minun mielestäni tämä on varsin ajankohtainen kysymys nimenomaan tänä vuonna. Tiina Laittila Självemark haastattelee Janina Orlov, kääntäjä, toimittaja. Halusin toivottaa teidät, Tiina ja Janina ja kaikki muutkin, tervetulleeksi tänne Suomi-instituutin. Tämä tilaisuus on siis suomenkielinen. Vi har ytterligare en litteraturkväll kvar under våren. Den går på svenska och den är den 31 maj. Och då ska vi diskutera nyutkommen litteratur om Mannerheim. Vielekerran, tervetuloa. Joo, tosiaan tervetuloa minunkin puolestani ja tervetuloa Tiina. Hauska Kiitos. Nähdä sinut. Huomasin äsken vasta, että olet pukeutunut kirjasi väreihin. Oi, mikä sattuma. Ja miksi juuri musta ja vihreä? Mä kysyn nyt kannesta ensin. Tämä on ehkä vähän yllättävä kysymys, mutta mä oon pohdinut sitä. Niin, se on kyllä graafikko Martti Ruokosen käsialaa tämä kansi, VSO:n graafikon, ja hän on nämä värit tällä tavalla laittanut. Ja mun mielestä ne sopii erinomaisesti. Sieltä mustuuden keskeltä nousee jotain vaalean vihreää, pientä toivoa ja uutta alkua. Kyllä vaan. Ja niin kuin Anders mainitsi, niin tämä kirja se on erittäin ajankohtainen. Mistä sinä tiesit niin kuin ajoittaa sen juuri tähän aikaan, kun on ollut näin hirvittävän kylmä kevät? Ja tämä kertoo ilmastonmuutoksesta. Hyvää suunnittelua. No, ei tietenkään kieltämättä kirja ilmestyi pari viikkoa sitten ja silloin oli todella kylmä viikko ja kevät on ollut tänä vuonna pitkä ja kesä myöhässä ja ei se vieläkään ole alkanut, mutta joo, tietysti tämän kirjan piti ilmestyä keväällä. Se oli ihan selvää ja että tänä keväänä sattui olemaan vielä näin erikoinen kevät, niin se oli tietysti ylimääräistä bonusta minulle ja tälle kirjalle. Koska mä ajattelin, että kerran olet toimittaja, niin mä ajattelin, että sulla on jotain kanavoita, että sä pystyt niin kuin ottamaan selvän tällaisia asioita etukäteen. Ihan niin hyviä kanavia mulla ei kyllä ole, ja sääennusteetkin hän on tunnetusti vain noin 10 päivää niin kuin luotettavia ja sen jälkeen täysin epäluotettavia, että hyvä tuuri oli. Joo, ja eräs päähenkilöistä tai tämän romanin päähahmoista on Peter Larsson, joka on meteorologi. Ja sinä kirjoitat tässä jossain vaiheessa, että meteorologi on Ruotsissa ehkä poliitikkojen jälkeen, niin se on vihatuin ammattiryhmä. Onko näin? Poliitikkojen ja toimittajien jälkeen. Aha. Niin, en mä tiedä, onko se oikeasti niin, mutta tässä tilanteessa, missä tässä kirjassa eletään, eli että ei ole ollut 6 vuoteen kunnollista kesää, niin ihmisten täytyy johonkin niin kuin kohdistaa se pettymys ja katkeruus siitä, että taas meni kesäloma pieleen, niin se on tietysti se meteorologi, joka ei vaan voi kertoa parempaa säätä, vaikka kuinka sitä toivotaan. Niin, eikä voi ripustaa aurinkoja siihen sääkarttaan, mikä telkkarissa nähdään. Niin. Vielä tästä ajankohtaisuudesta, niin tulee mieleen, että noin kuukausi pari sitten oli Svenska Dagbladetissa iso juttu tästä. Niin kuin, se oli intialainen kirjailija, esseisti, joka kirjoitti siitä, että jostain syystä niin kaunokirjallisuus ei käsittele ilmastonmuutoksia melkein ollenkaan. Hän mainitsi pari esimerkkiä, että tämä on niin kuin tämmöinen puute, että mistä se johtuu, kun kirjailijat yleensä käsittelevät vaikka mitä aiheita.
Ja mulle tuli heti mieleen, että hän on väärässä, koska onhan näitä, Suomessa hän on ilmestynyt, nyt tulee tämä sun kirjas, mutta on ollut tämä Teemestarin kirja, Emmi Itärannan, ja sitten tuli tämä, mikä se oli, Sarasvatin hiekka, mikä tuli aikaisemmin. Että, ja tämä on, tämän, niin kuin tämän kirjallisuuden lajin nimi olisi niin kuin ilmastofiktio. Luuletko, tai tunnetko nyt kuuluvasi tähän ilmastofiktion edustajiin? Mä en ole koskaan ennen kuullut sitä termiä, mutta... En minäkään. No, kuulostaa ihan hyvältä. Joo. Mä en tiedä, mä jotenkin, en mä ollut ajatellut alun perin, jos mä oon ihan rehellinen, että mä kirjoittaisin ilmastonmuutoksesta. Se ei lähtenyt liikkeelle sillä tavalla, että mä päätin, että nyt mä kirjoitan ilmastonmuutoksesta, vaan mä rupesin ensin miettimään sitä kesää. Mä luin jonkun pienen yhden palstan uutisen lehdestä joitakin vuosia sitten, että jossain paikassa X Pohjois-Ruotsissa ei ollut ollenkaan kesää sinä vuonna. Ja mä rupesin miettimään sitä, että miten kauhea ajatus ja mitä jos se olisikin niin isommassakin osassa maata ja mitä kaikkea kesä symbolisoi ja mitä se meille merkitsee. Siitä se lähti liikkeelle, mutta mä oon tehnyt matkan varrella aika paljon researchia. Olen lukenut ilmastonmuutokseen liittyvää kirjallisuutta ja artikkeleita ja raportteja, ja matkan varrella se niin kuin on muuttunut tärkeämmäksi, että se kuitenkin kulkee semmoisena punaisena tai ehkä vihreänä lankana tämän kirjan läpi, että vuoden ajat on ihan oikeasti muuttumassa ja hyvin monet asiat on muuttumassa. Ja ehkä se on niin iso muutos ja me eletään keskellä sitä, että sitä ei niin kuin on niin helppo nähdä tai siihen ei ole niin helppo tarttua, se tuntuu niin kuin melkein liian isolta aiheelta. Ehkä se on syy siihen, jos se pitää paikkansa, että siitä ei ole kovin paljon kirjoitettu kaunokirjallisuutta. Niin, koska minusta sä tiedät sen niin erinomaisella tavalla se, että yhdistät tämän ison kysymyksen ja ison ongelman näihin yksilöihin, joista kerrot nämä henkilöt, jotka ovat pääosissa täällä. Tässä on niin kuin, mitä tässä on, kaksi pariskuntaa, sitten on pari lasta. Sitten vielä yksi nainen ja ehkä joku vielä muu. Ja kaikki tämä, se mitä tapahtuu ilmastossa, niin jotenkin sä pystyt niin hyvin näyttämään, että millä tavalla he ovat yhteydessä tähän kehitykseen. Miten tämä idea syntyy? Mistä tämä lähti, tämä romani? No, kyllä se lähti siitä kesän pohdinnasta ja ajatuksesta, että jos kesä ei olisikaan, niin sitten mä rupesin miettimään sitä, että mikä on kevään ja kesän ero. Ja mitä kaikkia asioita kesä ja kevät meille niin kuin merkitsee ja symbolisoi. Ja lähdin niin kuin leikkiin sillä ajatuksella, että jos kevät vaan jatkuisikin ja jatkuisikin. Jos aina niin kuin jatkuu se odotus, että pitää tulla jotain muuta ja jotain enemmän ja jotain parempaa. Ja lähdin niin kuin etsimään sille, että mitkä erilaiset tilanteet ja minkä tyyppiset henkilöt voisivat niin kuin ilmentää tätä. Ja pikkuhiljaa näitä tyyppejä rupesi sitten putkahtelemaan esiin, ja sitten ne rupesi, niin kuin aina käy niin, että sitten saattaa ruveta viemään tarinoita vähän erikin suuntaan, mitä oli ajatellut itse, mutta kyllä siitä kesästä ja sen pohdinnasta lähti liikkeelle. Joo, koska niin, meillä kaikilla kesä on hirveän tärkeä, jolle sitä tulee, mutta se kesä myös liittyy lapsuuteen. Joo, niin liittyy. Ja kaikilla varmaan on niin kuin muistoja ja ajatus siitä, että ne kesät oli silloin niin vielä mahtavampia ja aurinko paistoi aina ja kaikilla oli mukavaa ja jäätelö oli parempaa ja kaikki tämä. Ja kesään liittyy niin valtavan suuri lataus meille, varmasti varsinkin meille Pohjoismaiden asukkaille, koska se on niin lyhyt ja koska sitä pitää odottaa niin pitkä aika. Et kesään liittyy melkein niin kuin mahdottomat odotukset siihen muutaman viikon kesälomaan. Silloin pitäisi kaiken onnistua ja olla täydellistä. Ja niistä valokuvista tulisi niin, kaikki olisi kauniita niissä kuvissa. Ja niitä on niin ihana katsoa. Ja sitä kesälomaa ruvetaan suunnittelemaan heti, kun edellinen on loppunut. Ja silloinhan siinä on tietysti aika suuret epäonnistumisen mahdollisuudet myös, kun siihen sisältyy niin suuret odotukset. Ja se on tietysti kirjailijalle aina herkullista miettiä, että mitä jos, niin, mitä jos. Mitä jos. Niin mitä jos, ja odotuksesta puheen ollen, niin tässähän odotuksella on suuri rooli tässä romanissa myös. Mitä odotetaan? Jos otetaan esimerkiksi, sulla on tämä, anteeksi, tämä Susanne, joka on naimisissa Markuksen kanssa. Markus on Suomesta ja Susanne on Ruotsista, ja Susanne pitää blogia. Joo.
Susan, hänellä on hirveän vahva tarve tehdä kaikki oikein ja onnistua kaikessa, ja hänellä on se ajatus, että 3 lasta on se täydellinen perhe, ja hän haluaa kiihkeästi 3. lasta, ja niin kiihkeästi, että hän ei oikein muista informoida lähipiiriäkään siitä, että hänellä on tämmöinen suunnitelma. Hän odottaa omalla tavallaan, kaikki odottaa kesää omalla tavallaan. Se kesä on eri henkilöille tässä kirjassa sitten eri asia. Kaikilla on joku asia, jota he kovasti tavoittelee. Ja tämän Susannen ja Markuksen tytär Matilda haluaa hannoverilaisen kilparatsun, myöskin valmis maksamaan siitä aikamoisen hinnan. Kyllä vaan. Mutta Susannesta vielä, koska tässä nostat myös esille sellaisen ajankohtaisen ilmiön, tämä kohdunvuokraus, koska sehän on myös yksi teemoista tässä kirjassa. Se on Susan, joka... Joo, Susan haluaa tätä 3. lasta kiihkeästi, ja hän sitten päättää tilata sen kaupallisen kohdunvuokrauksen kautta Intiasta. Niin. Sitten miten siinä käy, niin se on sitten eri juttu, mutta se on ikään kuin ilmentää sitä. Ahneus on ehkä ruma sana tässä yhteydessä, se on tietysti hirveän inhimillistä, ja se on todella vahva kaipuu ja tarve vanhemmaksi tuleminen, mutta tässä tapauksessa täällä Susannella on jo 2 lasta, joita hän ei oikein huomaa aina, koska hän on niin fokusoitunut siihen, mitä pitää tapahtua seuraavaksi, että hän ei oikein ole läsnä tässä hetkessä. Niin. Ja jos voisi lukea Susannesta pienen tai muut, että tutustui sitten, saisitte kuulla, minkälainen hän on. Tai... Joo, Susanna hän on tämmöinen ammattimainen bloggaaja myös. Että hänellä on erilaisia blogeja ja Instagram-tilejä, ja hän on hyvin vahvasti kehittynyt huomiokyky kaikkeen. Mä luen täältä jostain välistä. Voi tätä keski-ikäisen naisvartalon hiukkaskiihdytystä. Kun hänen kroppansa kaiken aikaa kirkuisi, vielä sinä ehdit. Orkesteri soittaa, kuuletko? Viulut vaikeroivat ja sellot, huilu laulaa, oboe viekoittelee ja patarummut kumahtelevat, mutta aivan kohta se on ohi. Kapellimestari laskee tahtipuikkonsa, kiittää ja kumartaa, eikä auta vaikka yleisö kuinka jatkaisi taputtamista. Ihan vielä ei ole aplodien aika. Susannen vartalossa tapahtuu yhä asioita, säännöllisesti, voimallisesti, paljon voimallisemmin kuin nuorempana. Hän todella tuntee, kuinka munarakkula turpoaa ja pullistuu, munasolu irtoaa siitä ja etenee vaivalloisesti pitkin ahdasta munan johdinta. Hän on koko ajan tietoinen omasta vartalostaan, sen tuoksuista ja eritteistä, tuntemuksista ja mieliteoista. Ja miehistä, herranen aika, miten niitä riittääkin, juuri oikeanlaista feronomia erittäviä, busseissa, kauppakeskuksen käytävillä, hammaslääkärin vastaanottohuoneessa. Hän rekisteröi kaikki reisilihakset, niskalihakset ja kämmenselissä liikahtelevat jänteet, ja villapaitojen alla muhivat pulleat biceps brahit hän huomaa aivan erityisesti. Jos istuisin tuon mustapartaisen viereen, niin lähelle, että reidet liimautuvat yhteen. Jos olisimme tässä bussissa 2, jos bussi menisi rikki ja kaikki muut lähtisivät, kuljettajakin. Joka kuukausi Susan on uskoton ajatuksissaan. Niiden ja todellisuuden välillä on aina vain ohuempi harso. Eikä Markuksessa ole mitään vikaa. Mies on alkanut jopa kuntoilla nyt 20 vuoden viiveellä, juosta ja nostella puntteja ja polkea kuntopyörää. Susan haistaa kainaloitaan, ne lemahtavat kevyesti hielle. Nenänpielet kiiltelevät ja hiusrajassa jomottaa Finnin alku, kuin nuori tyttö. Myös ajatukset kiertävät samaa rataa kuin teini-iässä. Seksi ja ulkonäkö, ulkonäkö ja seksi. Seisoallaan kontillaan selällään, aprikoosi, koralli, toffee, nude, takaa edestä sivusta, matta, helmiäinen, smoky eyes vai glossy lips. Hän etsii puuterirasian olkalaukusta ja taputtaa otsan ja nenän himmeiksi. 45-vuotiaan ja 15-vuotiaan Susannen väliset erot näkyvät selvästi peilistä. Kaula on pahin. Se osa kaulasta, joka ei tottele kääntymiskäskyä, vaan jää itsepäisesti paikoilleen tutisemaan. Suurin ero teinisussin ja nyky-Susannen välillä liittyy kuitenkin aikaan.
se ei ole enää loputtomasti auki kiertyvä mahdollisuuksien kerä, vaan pelottava silmukka silmukalta hupeneva punainen lanka hänen ja vanhuuden välissä. Jokainen iltaan kääntyvä päivä on menetetty mahdollisuus, puikolta pudonnut nurja tai oikea. Kiitos. Niin, siinä teille mainion makupala tästä tekstistä. Ja tässä vaiheessa niin puhutaan kohta lisää Susannesta ja luonnosta ja aistillisuudesta, mutta sitä ennen mä haluaisin kysyä sinun kielestäsi, koska mulla on ollut se etuoikeus, että mä oon, tai se etu, että mä olen lukenut kaikki sun kirjasi. Ja mä olen ihan alusta asti, mä oon niin kuin mieltynyt tähän kielenkäyttöön, koska se on niin puhdasta ja se on just niin prikulleen osuvaa. Ja se on niin, sä kiinnität huomiota yksityiskohtiin sillä tavalla, että lukija myös niin kuin pääsee sisään tähän maailmaan ja näkee kaikki, minkä sinä kertoina näet. Mutta miten, mistä tämä kieli tulee? Miten sä teet sen? No voi, kiitos. Ei mitään. Kuulostaa ihanalta, kun sä puhut, sä voisit vaan jatkaa ja jatkaa. Niin voisin, mutta nyt. Mutta en mä oikein osaa sanoa. Mulla on rytmi hirveän tärkeää, mä puhun ja luen ääneen paljon, kun mä kirjoitan. Että se on tärkeää, miltä se kuulostaa puhuttuna myös se teksti. Että sanoja on tietyn verran lauseissa, että siihen tulee semmoinen rytmi. Sen kanssa mä paljon työskentelen. Mutta mä luen paljon. Ja luen paljon lyriikkaa, vaikka en sitä ollenkaan itse osaa kirjoittaa. Musiikki on tärkeää kirjoittamisessa. Mä kuuntelen koko ajan musiikkia, kun mä kirjoitan. Se liittyy siihen rytmiin myös. Ja totta kai se on sitten tietysti, kun asuu täällä Ruotsissa ja on paljon ruotsinkielisessä ympäristössä, niin se on välillä semmoinen huolenaihekin itselle, että miten kielen saa pysymään vetreänä ja myös, että ei se tunnu niin kuin vanhanaikaiselta Suomessa suomalaisille lukijoille. Että täytyy, mä yritän lukea paljon ja aina Suomessa käydessä salakuuntelen ihmisiä eri paikoissa ja tilanteissa ja miten ne puhuu ja varsinkin miten nuoret ihmiset puhuu ja kirjoitan ylös sanoja ja niin kai se menee. Mä ajattelin just sitä just musiikkia, että sä kuuntelet musiikkia, koska sen tuntee, kun lukee, että tässä on oma rytminsä. Että tässä on, jos mä sanoisin näin, että minusta tässä ei ole yhtään liikaa ylimääräistä sanaa. Että miten, kun sä työstät tätä tekstiä, miten sä tiedät, niin kirjoitatko sä moneen otteeseen, tai onko se heti siinä vai miten kauan sä teet sitä? Joo, kyllä mä kirjoitan moneen otteeseen. Että mä kirjoitan ensimmäisen version aika nopeasti ja sitten mä kirjoitan sen uudestaan ja uudestaan. Ja aina pidän väliä, että joskus saattaa olla niin kuin muutama kuukausi ja sitten mä palaan siihen tekstiin ja silloin niin kuin näkee ne ylimääräiset sanat helpommin. Että mä en ole todellakaan semmoinen, joka kirjoittaa suoraan valmista tekstiä. Että mä pikkuhiljaa se hioutuu ja se niin kuin lopullinen muoto löytyy sieltä. Se on varmasti hyvä menetelmä, koska tämä on niin kuin semmoinen iskevä tarina, että se koko ajan. Niin kuin, joo. Me kuultiin Susannesta ja mä ajattelin, että koko tämä romaani, mun puhuttiin että tästä ilmastonmuutoksesta, mutta myös tämä on niin kuin luonnosta kertova romaani minun mielestäni. Ja niin kuin, suhteesta ihminen luonto ja millä tavalla niin kuin nämä kaupunkilaiset ovat jotenkin eristäytyneet luonnosta. Mutta kuitenkin aistillisuudessa ja seksuaalisuudessa se puskee ilmi. Mä en tiedä, jos se... Aika jännä. Mä en ole sitä ehkä niin tietoisesti ajatellut, mutta mä oon itse, mä oon niin kuin kotoisin maalta ja todella metsän keskeltä kilometrin lähimpään naapuriin Kärsämäeltä. Että mä oon niin kuin, mä luulen, että se on niin, että mitä vanhemmaksi tulee, niin sitten ympyrä alkaa sulkeutua. Että mulla on niin kuin todella vahva tarve olla metsässä yksin aina välillä. Mä viihdyn Tukholmassa hyvin ja tykkään tästä kaupungista, mutta välillä mulla on siis todella... Mä ratsastan ja käyn tallilla ja se on myös mulle tärkeää ja liittyy mun kirjoittamiseen hirveän vahvasti. Aikaisemmin mä ratsastin semmoisella tallilla, minne mä pystyin pyöräilemään kotoa ja mun ruotsalaiset ratsastuskaverit piti mua täysin hulluna ja sekopäänä, kun mä joulukuussakin niin kuin otsalampun kanssa pyöräilin metsän halki. Halki sinne pyörätietä, siellä ei ollut ketään muita ihmisiä, mutta mulla jotenkin niin kuin on tärkeää olla luonnossa ja tuntea olevansa osa sitä ja ikään kuin muistaa, kuka
on ja mistä on kotoisin. Ja, joo. Joo. Että varmaan se välittyy teksteissä ehkä vähän tiedostamattomallakin tavalla. Joo, joo. No eräs toinen, joka viihtyy luonnossa, on Markus, Susannen mies, joo, joka on Suomesta. Joo, Markus on tämän kirjan ruotsin suomalainen. Mä mielelläni otan myös ruotsin suomalaisia kirjoihini ilman, että se on mikään pointti välttämättä, vaan ihan niin kuin ihmisinä esiintyvät näissä. Ja tässä tosiaankin tämän Susannen mies Markus Lahti on toisen polven ruotsin suomalainen, mutta on kesäpaikka Suomessa, jonne on tärkeää päästä. Lukisinko mä tästä? Joo, se on seuraava joo, ehdotukseni. Joo, no Markuksen ja Susannen liitto on vähän kriisissä ja hän on lähtenyt Suomeen mökille. Heinä yltää häntä polvitaipeisiin. Siinä on sekaisin viimevuotisia sitkeitä ja keltaisia korsia ja uusia heleänvihreitä. On merkillistä, että heinä on kasvanut melkein entiseen malliin, vaikka mikään muu ei pidä kutiaan. Omenapuihin ei tullut viime vuonna juuri ollenkaan kukkia tai omenoita. Kaikki marjat joko mätänivät sateissa tai paleltuivat alkukesän yöpakkasissa. Punkkeja sen sijaan kahisee ruohikossa vuosivuodelta enemmän. Talo on päällisin puolin ennallaan. Eteläseinään pitäisi pyyhkäistä uusi punamultakerros. Viime kesänä sekään ei onnistunut, kun joka toinen päivä satoi. Markus kantaa muovikassit ja matkalaukut ovelle. Hän huitaisee enimmät kuivat lehdet syrjään ja istahtaa portaalle, vetää lähimmän kauppakassin varjoon kaiteen alle ja avaa olutpullon hampaillaan. Kaksi kaunista naista odottaa häntä Tukholmassa juuri nyt, mutta hän istuu tässä, Puolilahon pohjoispohjalaisen mummonmökin kynnyksellä. Naurattaa. Loraus lämmintä ja kitkerää karhua purskahtaa rinnuksille. Yhtä hyvin hän voisi itkeä. Kaikki, aivan kaikki, on pinnassa nyt. Laivalla hän oli itkenytkin ensimmäistä kertaa vuosiin kuutoskannen B-hytissä. Ikkunaverhon takana ei siintänyt Pohjanlahti, vaan beigen kukertava muoviseinä. Ei paljon huvittanut ajatella, mitä kaikkea siitä oli vuosien varrella pyyhitty. Seinästä tuntui kimpoavan hänen korviinsa lause. Hyvää huomenta, kumorron. Lähdit poika viimeistä kertaa. Kaikki oleellinen mahtui lopulta kahteen matkalaukkuun. Vain Anton kaihertaa hänen mielessään. Matilda pärjää, siitä ei ole epäilystä. Kukaan ei pärjää tässä maailmassa yhtä hyvin kuin Matilda. Tytöllä on aina ollut oma elämä. Jo 5-vuotiaana Matilda oli kypsempi kuin suurin osa aikuisista. Ja tyttären suunnitelma, niin hullu kuin se onkin, Markus uskoo siihen. Matilda saattaa hyvinkin pelastaa äitinsä. Itse Markus on pessyt kätensä Susannen onnesta. Hän on ollut siitä vastuussa kauemmin kuin halusi. Ja se toinen, se jatkaa matkaansa niin kuin ennenkin. Se ei jää hänen peränsä itkemään. Hän hörppää pullon tyhjäksi. Maito, juusto ja makkarat pitäisi viedä sisälle jääkaappiin. Hän kaivaa S-Marketin kassista nakkipaketin ja avaa senkin hampaillaan. Susanna on yrittänyt soittaa, mutta vain kerran ja jo aamulla. Puhelin jäi laivamatkan jälkeen äänettömälle. Hän ajaa posotti yhtä kyytiä Äänekoskelle, kävi ruokakaupassa ja jatkoi taas. Ei syönyt eikä juonut, ei edes kussut, ennen kuin nyt oman pihlajan juurelle. Ei ihme, että on nälkä. Hän työntää 3 nakkia kerralla suuhun. Keitettyinä ja sinapin kanssa ne olisivat parempia. Hän riisuu kengät ja sukat ja heittää ne heinikkoon, upottaa varpaat syvälle viileään maahan. Muutama muurahainen tallustaa alimmalla porrasaskelmalla edestakaisin, kuin suuntavaistonsa menettäneenä. Kiitos. Kyllä siinä makkarassa on voimaa. Joo. Mutta jossain mä luin, että tämä, vai oliko se haastattelu Sisuradiossa, kun oli, että tämä on niinku keskiluokan kriisistä kertova romaani myöskin. Joo, sen kysymyksen mä oon saanut jostakin. Ehkä se on niin. En mä ole sitä niin tietoisesti ajatellut, mutta kyllä se varmaan on niin. Ja kyllähän se on niin kuin jollain tavalla meidän länsimaisten keskiluokkaisten ihmisten sairaus nimenomaan se, että halutaan koko ajan jotain lisää. Me ollaan niin totuttu siihen, että asiat on muuttunut niin pitkään paremmaksi niin monella eri saralla, että se on jäänyt jotenkin meille
fiksaatioksi aivoihin, että sen pitää päteä kaikkeen, myös tunteisiin ja ihmissuhteisiin ja ihan kaikkeen. Kaiken pitää kehittyä ja mennä paremmaksi ja me koko ajan tavoitellaan jotain enemmän ja enemmän. Ja on vaikea pysähtyä, on vaikea olla tyytyväinen, on vaikea elää hetkessä. Et siinä mielessä se varmasti on niin. Ja tietysti liittyy myös meidän kulutuskäyttäytymiseen ja sitä kautta ilmastonmuutokseen niin. Myös se ajatus. No mutta siinä mielessä, tai siinä tapauksessa tämä romanisi on myös se on niin kuin kannanotto. Voiko sanoa, että se on jopa poliittinen romaani siinä mielessä, että koska sinä arvostelet määrättyä elämäntyyliä? Vai? Toisaalta mä en halua sanoa, että sä olet sellainen, joka niinku osoittaa sormea. Että niin, noin ei saa. Mä toivon, että se on enemmän asia, joka tulee rivien välistä kuin niinku isolla sormella osoitettuna. Että mä oon hirveästi kaihtanut tähän mennessä sitä, että mä kirjoittasin. Mä en itse pidä kovin paljon kaunokirjallisuudesta, jolla on hirveän selvä agenda. Mm. Mä en mielelläni ajattele kirjoittavani niin, ja en ole niin kuin aikaisemmin ollenkaan ajatellut niin. Mutta on pakko sanoa, että kyllä tätä kirjaa tehdessä matkan varrella, mitä enemmän tutustuin niin kuin nimenomaan ilmastonmuutosta käsittelevään kirjallisuuteen ja teksteihin, niin tuli pieni semmoinen pieni agenda kuitenkin, että hitto vieköön, että otetaan ihmisiltä kesä pois. Niin ne vähän järkyttyy. Siis pikkusen, niin kuin, koska mä oon kuullut aika monta kertaa ihmisten sanovan, että sehän on aika mukavaakin, että ilmasto lämpenee niin kuin meille Pohjolan asukkaille. Että sehän on kiva, että talvet on leudompia ja ei tarvitse tehdä niin paljon lumitöitä ja nämä jutut, mutta se joku maksaa sen hinnan jossain muualla, että se on valitettavasti ilmiö, joka koskettaa kaikkia tällä pallolla ja on vaikea ennustaa, miten ja missä. Joo, eli se on. On pikkunen agenda. Pikkunen. Koska mä olen ennenkin niin kuin vertaillut sinun romanisi ja myös novelleasi Tšehovin tyylin kirjoittaa. Ja mä olen edelleen sitä mieltä, että sinussa on ruotsin suomalainen Tšeho tässä. Siinä mielessä, koska Tšeho, hän oli sitä mieltä, että kirjallisuuden ei pitäisi antaa vastauksia ja sanoa, että näin, tehkää näin ja tämä on näin, vaan esittää kysymyksiä. Ja sen sinä teet minusta, ja se voi olla myös niin kuin kannanottuna se, että katsokaa nyt tämä on tämän näköinen, vaikka sinä et sano sitä niin kuin suoraan ulos. Niin, aivan. Ja siinä yhteydessä, niin joo, nyt se katkesi se lanka, se Tšehovin lanka. Tšehovin lanka katkesi. Ei, mutta kuitenkin, tietenkin, tässä on kysymys, vaikka se ei ole ilmaistu. Tai se on rivien välistä, se löytyy sieltä. Joo, nyt mä muistan, mitä mun piti kysyä. Että eikö sä ole tavallaan, niin kuin sinun kohdallasi myös, niin kuin, tämä on niin kuin tutkimustyötä, kun kirjoitat tällaisen romaanin. Nyt mä en tarkoita pelkästään sitä ilmastointimuutosta, vaan niin kuin, että miten etenet tässä kertomuksessa. Joo, on. Yllätytkö joskus, niin kun kirjoitat jotain, sitten mä ajattelin, että tämä menikin näin. Joo, mä yllätyn koko ajan ja kaiken aikaa. Ja vielä sen jälkeen, nyt kun kirja oli ilmestynyt, niin mä oon niin kuin tosi hämmästyneenä katselen, että ai, tämmöinen kuin siitä tuli. Varsinkin, koska tässä on 7 eri episodia. Tämä on niin sanottu episodiromaani, vähän niin kuin novellikokoelma ja romaanin sekaisikin jo tavallaan, että 7 kertoja ja 7 tarinaa, jotka sitten liittyy toisiinsa enemmän ja enemmän, mitä pitemmälle kirjassa edetään. Mutta mä oon niin kuin kirjoittanut jokaisen tavallaan erikseen ja sitten näiden lukujen välillä kulkee sellainen esseemäinen teksti, joka liittyy just tähän kesään ja kevääseen ja ilmastonmuutokseen, niin jotenkin se tuntuu sitten ihan erilaiselta, kun ne on kaikki peräkkäin tässä kirjassa ja sitten ne näkee vähän eri silmin. Mä yllätyn usein ja ihmiset, joista mä kirjoitan, alkaa elää omaa elämäänsä, eikä ne aina tee niin kuin minä käsken. Tai, joo, mutta se on hirveän mielenkiintoista ja se on ehdottomasti tutkimustyötä ja kiinnostava prosessi, joka ei ole aina semmoinen kuin mitä alun perin olisi voinut ajatella. Ja se, että sä puhut Tšehovista, on tietysti aivan
nolottaa. Se on niin kuin, ja mä oon itse asiassa aika huonosti, tunnen itseni sivistymättömäksi siinä, että mä oon lukenut kyllä, joskus kun mä oon lukenut kirjallisuustiedettä, niin oon lukenut jotain novelleja, mutta aika vähän oon tutustunut lopuksi Sehovin tuotantoon, että mun varmaan pitäisi. Jos mä saan kehua lisää, niin toinen, joka tulee minulle mieleen, on Tove Jansson. Ja Tove Janssonin niin kun tuotanto aikuisille lukijoille, myös lyhyt proosa. Ja tapa, millä kirjoitat näitä ihmisten muotokuvia, tai sillä tavalla, että se niin kun muistuttaa, että just tämä, että se on niin, se on hillittyä ja se on niin sliipattua, siinä ei ole mitään ylimääräistä, mutta ilmaisi hyvin paljon just siinä näennäisessä yksinkertaisuudessaan. Kiitos. Joo. Mä kyllä teen paljon töitä näiden henkilöhahmojen kanssa ja se on mulle tosi tärkeää, että henkilöhahmot tuntuisi mahdollisimman oikeilta ihmisiltä, joilla on monia puolia, että ne ei ole vaan niin kuin jonkun asian edustajia ja ikään kuin karikatyyrejä, vaan että heistä tulisi mahdollisimman todellisia henkilöitä. Ja jossain aikaisemmissa, no Karkulahti, mun edellisessä romaanissa mä tein todella paljon sen kanssa töitä, että mä tutustuin niihin henkilöihin ja pidin päiväkirjaa näille kahdelle päähenkilölle ja yritin niin kuin ajatella niin kuin he. Mutta tässä on useampia henkilöitä, sekä miehiä että naisia ja myös lapsikertoja, että se on ollut tosi aika haasteellista ja samalla tosi mielenkiintoista ja palkitsevaa myös olla heidän päidensä sisässä. Joo. Vuorotellen. Mistä tiedät, että nyt tämä on valmis? Joo, mä en jaksa enää itse lukea loppuun asti. Mä rupean hyppimään yli. Okei. Ehkä siitä. Joo. Se on kyllä vaikeaa. Se on aika hiuksen hieno linja ja mä oon varsinainen pilkun viilaaja ja semmoinen perfektionisti, en ihan siinä määrin kuin tämän kirjan Susan. Sitä en tunnusta, mutta mun on aika vaikeaa päättää, että nyt se on valmis, mutta kyllä se on aina tullut sekin hetki, että niin eteen jossain kohti. Kerroit aikaisemmin, että tämän kirjan parissa niin sä kirjoitit ihan loppuun asti, kunnes oli pakko jättää kustantajalle. Joo, tämä oli vähän niin kuin tiiviimpi prosessi. Tämä kirja on syntynyt nopeammin kuin mun edelliset kirjat, ja ei siinä mitenkään varsinaisesti kiire tullut, mutta kyllä mä kirjoitin ihan loppuun asti. Ja vielä samana päivänä, kun kirja meni painoon, niin mä soitin kustannustoimittajalle ja lisäsin yhden lauseen. Oho. Toiseksi viimeiselle sivulle. Että, joo. Joo, no, mutta sen takia se on semmoinen hyvä niin kuin lukukokemus lukijalle kanssa, että koska se on kunnolla tehty. Niin, vaikka se kuulostaa niin kuin siltä, että kunnolla tehty, mutta ymmärrät, mitä mä tarvitsen. Joo. Ehkä meidän pitäisi siirtyä Intiaan. Niin. Koska liikut tässä kirjassa Ruotsissa, Suomessa, Skotlannissa ja Intiassa. Mistä se Intia tähän ilmestyy? No Intia tulee sen kohdun vuokrauksen kautta. Eli tämä ruotsalainen Susan, joka haluaa kiihkeästi tätä kolmatta lasta, niin löytää sitten sellaisen mahdollisuuden siihen Intiasta. Ja myös tämä Markus Lahti, joka istui siellä mummon mökin portailla, niin hän on työnsä kautta myös Intiassa välillä. Intiahan on ollut tämmöinen oikeastaan keskus, kaupallisen kohdunvuokrauksen keskus 2000-luvulla, että siellä on ollut paljon ja on edelleenkin siihen liittyvää bisnestä. Että sitä kautta se tuli mukaan. Ja tosiaankin Susan on vuokrannut tällaisen Padma-nimisen intialaisen naisen kohdun, jossa on kasvamassa hänelle lapsi, mutta Padma ei ole tässä kertojana, vaan tässä on Padman poika, 10-vuotias Sani on kertojana kappaleessa, joka sijoittuu Intiaan. Ja jos mä luen tästä kans palan täältä jostain keskeltä. Tässä on sellainen tilanne, että Sani on sukulaistädin ja kolmen muun lapsen kanssa menossa katsomaan taloa, minkä äiti aikoo rakennuttaa niillä rahoilla, jotka hän saa tästä kohdun vuokrauksesta. He ovat matkalla sinne.
He kävelivät ainakin 100 tuntia. Tamiran sandaalit hiersivät. Tamira valitti kuivuudesta. Koko kesänä oli satanut vain kerran, ja viime kesän monsuunisateet olivat kestäneet liian vähän aikaa. Maa ei ollut saanut juoda tarpeeksi, ja siksi oli vieläkin niin kauhean pölyistä ja kuivaa. Sanista oli vain hyvä, että ei satanut. Oli helpompi potkia palloa, kun tennarit eivät hörppineet liejuista vettä niistä reijistä, joista varpaat pilkistivät esiin. Sateella vaatteetkaan eivät kuivuneet ja koulukirjojen sivut tarttuivat toisiinsa kiinni. Jalkapallokortit muuttuivat lötköiksi ja niistä irtosi värihippuja, jos ei ollut varovainen. Välillä he pysähtyivät puun alle tai bussipysäkille ja joivat vähän vettä, mutta riisi piti säästää myöhemmäksi. Vain pikkupojat saivat bisketit. Joskus Tamira kysyi vastaantulijoilta tietä. Yhdet osoittivat oikealle ja toiset vasemmalle, mutta useimmat viittasivat eteläänpäin, niin Tamira ainakin sanoi. He matkustivat vähän aikaa tuktukilla, ohittivat isoja kauppakeskuksia ja bensa-asemia ja tienvarsimainoksia, joiden hymyilevillä miehillä ja naisilla oli suuret suut ja paljon hampaita. Sitten he taas kävelivät. Taloja oli harvemmassa ja ne olivat ensin pienempiä, sitten suurempia. Puita kasvoi tiheämmässä, ne loivat pidemmät varjot. He ohittivat pienen aukion, jolla oli pari myyntikojua, ja Tamira pysähtyi, kaivoi kaulapussistaan setelin ja osti avotulella leipää paistavalta naiselta muutaman chapatin ja kukkaseppeleen ja lihavalta turbaanimieheltä pienen kullanvärisen shivan. Turbaanimiehen toinen silmä katsoi koko ajan taivaalle. Myös shiva näytti vähän vinolta. Mutta Tamira virkistyi, antoi jokaiselle yhden ruskeapilkkuisen lämpimän leivän ja tönäisi Sania käsivarteen. Vielä vähän matkaa, Sani Beta, eikö niin? Äitisi sanoi, että uuteen taloon tulee suihku ja sisä-WC. Voitteko kuvitella? Eivät he voineet. Pelkkä ajatus pyörrytti ja nauratti. He kävisivät kakalla olohuoneen nurkassa. Sani hekotti niin, että polvet veltostuivat ja peppu hipoi maata. Hän esitti vessanpöntölle istumista antaumuksella yhä uudestaan ja uudestaan. Lopulta Tamira hermostui. No niin, nyt vauhtia, laiskat liskot. Jaldi karo, hari hari. Tamira poimi rattaista vesipullon, mutta se olikin jo melkein tyhjä, ja teepullo oli sittenkin jäänyt kotiin. Sani kurkisti vaivihkaa rasiaan. Baichung oli tallella. Se liikahteli vähän, kun hän hipaisi sitä sormen päällä. Hän pudotti askiin pikkuisen leivän murun ja sylkäisi varovasti toukan pään viereen, kun ei uskaltanut pyytää Tamiralta vettä. Hän antoi leipäpalan myös sille keltaiselle katukoiralle, joka lönkytti hetken heidän perässään. Olet käynyt Intiassa ilmeisesti. Joo, alkuvuodesta tai vuodenvaihteessa olin perheeni kanssa siellä pitemmällä matkalla ja tein pari haastattelua myös liittyen tähän kirjaan siellä ja aistin ympäristöäni ja tein muistiinpanoja. Mm. Koska sen huomaa, kun lukiessa, että tuntee kaikki hajut ja näkee kaikki paikat. Niin, kyllä se on eri asia käydä, vaikka mä olin tehnyt jo kotoa käsin, katsonut elokuvia ja nykyäänhän pystyy netin kautta menemään paikkoihin, niin. Google Mapsin kautta. Se on itse asiassa aika mainio työkalu kirjailijalle myös ja toimittajalle, mutta on se kuitenkin eri asia olla paikan päälle ja oikeasti haistaa ja tuntea ja nähdä, miltä asiat näyttää. Vaikka tietysti pari viikon matka on vain pieni raapasu semmoiseen siihen valtavaan suureen maahan ja yhteiskuntaan, mutta oli hienoa käydä siellä. Mm. Tämä Intia-osa tai tämä Intia-luku, niin siellä on näkökulma, on lapsen näkökulma. Mm. Miten sä päädyt siihen, että se on nimenomaan niin, että se on niin kuin Sanin silmien kautta me nähdään tätä maailmaa, eikä niin kuin aikaisemmissa. Ja niin. No siinähän on Matilda tietenkin kanssa. Niin. No tässä on niin kuin kaksi lapsikertoa, ja Matilda on niin kuin lähes tai aikuisuuden kynnyksellä oleva 17-vuotias ja sitten tämä intialainen pikkupoika. Minusta se olisi mielenkiintoista vaihtaa perspektiiviä kerta kaikkiaan, ja se olisi ollut ehkä vähän tavallisempi tapa olisi ollut antaa tämän kohdun vuokraa ja naisen kertoa tarinansa ja tehdä ehkä hänestä uhri myös selvästi, mutta mä en halunnut tehdä niin. Mä halusin, että lapsi oli kertojana ja halusin, että sitä kautta siihen tulee myös tietynlaista niin kuin toivoa ja eteenpäin menemisen tunnetta. Mm. Sitten on aina tosi haasteellista kirjoittaa lapsen näkökulmasta, se on vaikeaa.
Miksi? No siitä on niin kauan kuin on ollut lapsi ja siitä tulee helposti semmoista, että aikuinen vähän semmoista niin kuin taputtamista, että vähän semmoista söpöä. Se on vaikeaa, mutta pitää yrittää löytää se lapsi itsestään, koska siellähän se on jossain kuitenkin. Kaikki ne iät, mitkä on ollut, niin nehän on jossain minussa edelleenkin. Että mä yritän muistaa ja yritän tuntea ja ajatella, miltä tuntuisi potkia sitä palloa. Sitten se on tietysti aina vain jonkunlainen konstruktio, mutta joo, haasteellista se toimii, se on. Ja se tekee vaikutuksia, kyllä. Tässä Sanin tarinassa, tai tässä Intia-osassa luvussa, miksi minä sitä kutsun, niin tässähän on myös tämä toukka. Mm-hmm. Ja oikeastaan niin perhonen on tämmöinen motiivi, joka lentää koko romaanin läpi alusta loppuun. Kyllä, perhosilla on pieni, mutta tärkeä sivurooli tässä kirjassa eri tavoilla. Tällä Sanipojalla on tosiaankin perhosen toukka, jonka hän ottaa mukaan tulitikkuaskiin sinne, kun he tekevät matkan sinne katsomaan sitä äidin taloa, joka ei sitten olekaan ihan semmoinen kuin he on toivonut tai kuvitellut. Ja perhoset on mukana vähän eri tavalla, ihan pieninä elementteinä tässä matkan varrella. Ja niin, monestakin syystä perhosen siiven isku voi aiheuttaa myrskyn. Joo. Niin kuin kaaosteoriassa sanotaan, niin 1000 kilometrin päässä tai miten se nyt meneekään. Ja perhoset on myös hyvin herkkiä ilmastonmuutokselle. Ne on niitä lajeja, jotka reagoi kaikkein nopeimmin. Meillä täällä Pohjolassa on jo useita perhoslajeja, jotka on niin kuin siirtyy niin kuin pohjoisemmaksi, jotka on jo ihan siellä pohjoisessa Lapissa ja nyt ei ole enää niin kuin oikein enää paikkaa. Sitten on Jäämeri seuraavaksi vastassa, että on niin kuin uhanalaisia lajeja. Sitten on tullut tietysti uusia lajeja, lämpimämpiä kelien lajeja tullut Pohjolaan, mutta perhoset reagoi herkästi. Ja sitten on tietysti myös hyvä vertauskuva niin unelmille ja niille odotuksille, mitä näillä ihmisillä on, että perhoset on niin kauniita ja samalla ne on niin helposti rikkoontuvia. Kyllä. Otat perhosen käteesi, niin sä haavoitat sitä jo vähän. Joo, ei saisi ottaa käteen ollenkaan. Niin, pitäisi vaan katsoa ja nauttia siitä kauneudesta. Joo, ja eräs, joka myös on ollut ja on kiinnostunut perhosista, on Peter Larsson, jonka me tapaamme silloin ihan romaanin alussa. Ja josta tämä meteorologi. Mm. Se on jotenkin. Kyllä hän myös niin kuin lajittelee ihmisiä tai antaa ihmisille eri perhosten ominaisuuksia. Hän on tämä TV-meteorologi, joka on joutunut pois sitten ruudusta, kun on tehnyt vähän vääriä ennusteita. Hän ei vaan kestänyt enää sitä, että piti koko ajan ennustaa niin huonoja ilmoja. No sen ymmärtää kyllä. Mutta. Niin, mä tunnen kyllä sympatiaa häntä kohtaan siinä. Niin minäkin. On pakko vielä mainita eräs tämmöinen sivuhenkilö, mutta joka myös on niin kuin sekä alussa että lopussa mukana. Se on taksikuljettaja. Joo, Karim. Joo. Kerro Karimista vähän lisää, koska jokainen, joka on kulkenut taksilla Ruotsissa ja varsinkin Tukholmassa, tunnistaa tämän Karimin. Joo, taksin kuljettaja on tosiaankin sekä alussa että lopussa mukana. Ja hän myöskin niin kuin manaa säätä, tai tämä meteorologi Peter Larsson on lähdössä Tukholmasta, on lähdössä Arlandan lentokentälle matkustaakseen Skotlantiin. Ja päätyy tämän Karimin taksiin ja on just sellainen surkea 7 astetta lämmintä, 100 vettä, vaaka suoraan. Ja Karim niin kuin rupeaa ironisesti sitä päivittelemään, että eikö ole ihana ilma taas. Ja käy sellaista monologia, turhautunutta yksin puhelua sen taksimatkan aikana siitä, että miten ruotsalaiset aina valittaa ilmoista. Ja että miten ne siitä kesästä koko ajan puhuu, että eihän täällä ole koskaan ollut kesää. Eihän Ruotsissa, eihän 4 vuoden aikaa ole olemassakaan. Että on vaan, joskus kevät voi olla tavallista lämpimämpiä, joskus syksy alkaa vähän myöhemmin, mutta kesää ei ole koskaan ollutkaan. Ja joo, hän paasaa kaikenlaista siinä ja sitten lopussa tulee vähän yllättävällä tavalla mukaan tarinaan myös vielä.
Joo, teidän pitää lukea, niin te saatte tietää, millä tavalla tulee mukaan. Joo. Me puhuttiin äsken, että tämä romani se on kannanotto. Minusta se on myös kuvaa käännekohtaa. Mä en tiedä, jos se sopii. Joo, tähän. Kyllä. Kyllähän se niin on. Ehkä siitä tulee just tämä seitsemäs kevät. Niin. Tai ajatus siitä, että seitsemäs jonkunlaisesta syklistä. Joo. Seitsemän vuoden välein. Seitsemään liittyy paljon kaikkea symboliikkaa. Kyllä vaan. Kissan seitsemän elämää ja seitsemän kuoleman syntiä. Ja joo. Seitsemäs aalto on suurempi kuin muut, ainakin niin sanotaan. Ja kynttilä jalka. Ja sehän on niin kuin tosi... Siihen liittyy valtavasti kaikkea. Seitsemän veljestä. Niin, sekin vielä. Ja ehkä niin ajatus siitä, että jonkunlainen uusiutuminen joo. tapahtuu seitsemän vuoden välein. Ja niin, tässä joo. on niin kuin ollut kuusi huonoa kesää. Ja näillä henkilöillä eri tavoin ehkä myös omassa elämässään niitä huonoja kesiä. Ja nyt on ikään kuin semmoinen, vähän semmoinen tilinteon hetki, kun se seitsemäs kevät on käsillä. Että, joo, ja seitsemäs kohta. Päivä vielä. Jumala loi niin maailman seitsemän. Hyvänen aikaa. Kato, mitä olet tehnyt, mitä olet kirjoittanut. Niin, joo. Eli kuten huomaatte, tämä on iso romaani, vaikka se on pieni kokoinen. Mutta tähän mahtuu paljon viisautta ja pohtimisen arvoista. Ja se on hyvä lukukokemus myöskin, että suosittelen tosi lämpimästi. Ja ehkä teillä on jotain kysyttävää tässä vaiheessa. Meillä on jonkun verran aika vielä. Joo. Minkä lauseen lisäsit toiseksi viimeiselle sivulle? No minäpäs luen sen täältä. Se oli kuule juuri tämä, että perhosen siiven isku voi aiheuttaa myrskyn tuhansien kilometrien päässä. Se oli se. Onko lisäkysymyksiä? Lisäkysymyksiä. Omdeskevasettasti, jos se käännetään ruotsiksi, no toivon mukaan. Toivon mukaan, se ei valitettavasti ole asia, johon mä voin itse niin hirveästi vaikuttaa. Joo, se on, yleensäkin se on mun mielestä aika jännä kysymys, että kirjasi ilmestyvät Suomessa suomeksi. Ja ei se ole mikään yllätys, mutta toisaalta se on yllätys, että, niin kuin, että kiinnostus Ruotsissa toistaiseksi on sitä luokkaa, mitä se on, mutta ei ole yksin tässä niin, Jupakassa, niin. Onhan muita esimerkkejä. Niin, toivottavasti ilmestyy ruotsiksi, se olisi tosi tärkeää mulle, mutta jätetään peukkuja. Sitten se olisi minusta myös tärkeää ruotsalaiselle lukijakunnalle lukea näistä kokemuksista, mitkä täällä on. Ja millä tavalla, vaikka sinä et niin kuin tietoisesti käsittele ruotsalaissuomalaisuutta, tai se, on niin kuin, se ei ole pääteemana, mutta koska sinä teet sen omalla tavallasi, miten sinä joo. kirjoitat. Joo. Ja voihan se olla niin, että varmaan se onkin niin, että mä ruotsin suomalaisena näen ruotsalaisen yhteiskunnan kuitenkin vähän eri vinkkelistä ja ehkä myös suomalaisen yhteiskunnan pikkusen eri vinkkelistä kuin Suomessa asuvat joo. kirjailijat, että mä näen sen kyllä ihan hyvänä asiana olla pikkusen ulkopuolinen. Se on ihan hyvä asema. Ollaan ja kirjoittaa. Vähemmistön edustajana on hyvä olla. Joo, ainakin tässä ammatissa. Joo. Joo. Olisiko vielä kysymyksiä? Haloo, ja mä voisin kysyä tämmöisen asian, Tiina, että kun sä oot toimittaja ammatiltasi, niin miten sä pidät tämän niin kuin toimittajakielenkäytön erossa tästä kirjailijan kielestä? Se on musta kiinnostavaa, että ei se... Nämä kaksi sekoitut toisiinsa. Joo. Teksti. Niin. Ehkä se on pikemminkin pitäisi kääntää se kysymys, että miten mä niin kuin onnistun tekemään toimittajan töitä, koska mun tekisi mieli koko ajan koristella niitä, tehdä niistä jutuista vähän dramaattisempia kuin ne oikeasti onkaan. Mutta että... Niin, mä en oikein osaa vastata tuohon. Se on vaan jotenkin eri asia. Silloin kun kirjoittaa kaunokirjallisuutta, niin saa niin kuin todella päästää itsensä valloilleen. Ja se liittyy osittain myös siihen, että kirjoittaa keksittyä tarinaa. Silloin se muuttaa sitä kieltä jo itsessään.
ajatus siitä, että tämä ei ole ihan totta ja mä voin sepittää ja mä voin kirjoittaa mitä haluan, niin se tekee sille kielelle jotakin. Silloin kun tekee asiatekstiä ja toimittajan työtä, niin siinä on niin tiukat raamit, että ei sanatkin pysy siellä omissa lokeroissaan jollain lailla. Mutta niin, ehkä se oli suunnilleen vastaus sun kysymykseen. Sä sanoit, että sä kuuntelet musiikkia, jos sä kirjoitat, niin voitko kertoa siitä vähän enemmän, että onko sulla jotain tiettyä musiikkia, mitä sä kuuntelet, vai vaihteleeko se tilanteen mukaan? Joo, no kyllä se vaihtelee, mutta kuuntelen kyllä klassista musiikkia ja niin kuin jatsia ja instrumentaalimusiikkia, siis en laulettua musiikkia. Ja vähän niin kuin eri kirjoilla on ollut vähän eri soundtrackit, voi sanoa. Että mä en tiedä, vaan tätä kirjoittaessani, no olen mä kirjoittanut itse asiassa Gregoriaanista kirkkolaulua, mä oon kuunnellut aika paljon tätä kirjoittaessani. Pianomusiikki on parasta, koska se muistuttaa sitä, tai sormet voi liikkua niin kuin näppäimistöllä jotenkin samaan tapaan kuin ne vois liikkua pianon koskettamalla, vaikka mä en edes osaa soittaa pianoa, mutta pianomusiikki jotenkin toimii parhaiten. Bachia on kuunnellut paljon. Edellinen Karkulahtajan kirjoittaessa, niin kuuntelin Tsaikovskia koko ajan. Mutta se saa olla, niinku musiikki, missä on sanoja myös, missä lauletaan. Ei mielellään, ei se häiritse. Joo, koska mä tunnistan tämän, kun mä käännän, mä kuuntelen myös musiikkia, mutta ei saa olla kieltä siinä. Niinpä. Ja se onkin aina sitten oma prosessinsa löytää ne sopivat biisit, että, tai se sopiva musiikki, että voi päästä työn alkuun. Mulla on semmoisia listoja, soittolistoja kaikille kirjoille. Nyt pitäisi ruveta uutta kehittelemään vähitellä. Tai jotain kirjallisuustutkijoille sitten jälkeenpäin kuunnella musiikkia. Joo. Ja Tiina, sä oot toimittaja, niin jo oppinut tällaiseen täsmäilmaisuun. Niin kuinka paljon se vaikuttaa ja auttaa sun työssä kirjailijana, koska sun ilmaisut on niin tosi napakoita ja täsmäviestintää. Ja yhdellä päälausella sanotaan kaikki. Luuliko sä, että tässä on niin kuin joku kytky? Saataan siinä olla tietysti. Vaikea sanoa, että miten kirjoittaisin, jos en olisi toimittaja. Ja nimenomaan radiotoimittaja, jossa on, niin kuin, pitää olla tosissaan lyhyitä lauseita ja yhdessä lauseessa, niin kuin päälauseessa sanottava kaikki. Että kyllä se ehkä se vaikuttaa, miten paljon se on niin kuin sitten persoonakysymys. En mä osaa sitä itse oikeastaan analysoida. Mutta joo, nyt itse asiassa me oltiin pääsiäislomalla Suomessa käymässä ja mun äiti oli löytänyt mun vanhoja ainevihkoja. Oli tosi mielenkiintoista lukea ekaluokan ja tokaluokan aineita, niin silloin mun ilmaisu oli kyllä aika paljon monisanaisempaa. Opettaja oli kirjoittanut yhteen ainevihkoon, että vähän voisit lyhentää, kun ei ollut mahtunut kuin yksi aine koko vihkoon. Tänne oli aika pitkiä aineita. Mm. No, mutta se oli alkua kumminkin. Niin. Mä luulin kyllä myös, että tämä radiotoimittaja, että koska siinäkin on oma rytminsä, jotta kuulija pysyisi mukana ja jaksaisi kuunnella, niin varmaan se vaikuttaa. Voi olla, ja se voi olla, että se ääneen lukemisen tarve tulee myös osittain siitä, että on niinku tottunut radiossa. On tärkeää, miltä se teksti kuulostaa, eikä vaan, että miltä se näyttää paperilla. Kyllä. Miten tästä eteenpäin? Jolle ei ole lisäkysymyksiä, nyt mä... Joo. Kuinka aikaisessa vaiheessa, Tiina, tiesit, millainen tämän romaanin rakenne tulee olemaan? Joo, kyllä mä tiesin aika aikaisessa vaiheessa, että tästä tulisi tällainen episodiromaani, että tässä on eri episodeja, joilla on omat kertojansa ja että niitä tulee 7. Että kyllä se oli niin kuin aika varhaisessa vaiheessa tiedossa, mutta missä järjestyksessä ja miten ne liittyy toisiinsa, se on tullut matkan varrella. Ja myös se, että tässä näiden
varsinaisesti lukujen välissä kulkee semmoinen esseemäinen teksti, niin se tuli aika loppuvaiheessa vasta mukaan tähän rakenteeseen, koska oli, niin se tulee helposti päälle liimattua, kun yrittää niitä faktoja niin kuin ängätä siihen itse romaanikerrontaan. Se monta kertaa huomaa itse, kun lukee jotain kirjaa, että ahaa, tuossa kirjailija on tehnyt researchia ja se ei ole malttanut olla laittamatta mukaan noita ja noita faktoja. Ja sitä halusin niin kuin välttää, koska se sitä rytmiä häiritsee justiinsa. Mutta että, joo. Just tästä rytmistä. Mun piti kysyä vielä se, että just tästä rytmistä, että miten tästä nyt eteenpäin? Mikä on seuraava projekti? Onko sinulla uusi romaani tulossa tai ideoita? Ideoita on jonkin verran, mutta en ole vielä alkanut kirjoittamaan. Enkä ole varma myöskään siitä, että mitä tulisiko romaani vai novellikokoelma vai mikä olisi seuraava, mikä se muoto tulee olemaan, mutta on ideoita ja on varsinkin yksi semmoinen itsepäinen henkilö alkanut liikkua ajatuksissa ja kuiskutella korviin kummallisia juttuja. Mulla oli kyllä heti, ehkä johtuen just siitä, että vielä painoonmenopäivänä lisäsin tähän kirjaan lauseen, niin oli semmoinen olo, että nyt mä pidän pausin, että nyt mä en, että se oli jotenkin niin intensiivistä, että nyt en kirjoita vähän aikaa mitään, mutta Suomen matkalla pääsiäisenä ajettiin Kärsämäeltä Turkuun päin, niin sitten rupesi yhtäkkiä tulemaan. Että se vaatii monta kertaa, että on pieni paussi ja sitten tekee jotain muuta ja vaihtaa paikkaa ja sitten ne ideat rupeaa taas löytämään tiensä. Että aion kirjoittaa kyllä lisää, mutta mitä ja millä aikataululla, niin se on vielä auki. Hyvä, kiitos siitä ja odotamme innolla. Ja kiitos. Tämä kirja se on myynnissä siellä. Joo, ja suomalainen kirjakauppa. Signeerar. Joo, signeeraan mielelläni kyllä. Ei sitten muuta kuin kiitos teille, että olette täällä ja kuuntelemassa. Ja kiitos Tiinalle. Ja tämä on loistava kirja. Hankkikaa se. Ette kadu. Kiitos.